Ensi alkuun kysymys. Kuinka monella teillä on unelma-ammatti? Kiitos. Kuinka moni teistä voi sanoa rehellisesti itselle, että tällä hetkellä tekee jotain sen eteen, että joskus saa sen unelma-ammatti? Jaa, enemmän käsipäin. Se on hyvä asia. Joka tapauksessa mun tavoite tällä tilaisuudella on vähintäänkin se, että te voit ihan oikeasti rehellisesti sanoa, että te teette jotain sen unelma-ammatin eteen, että tiedätte, että mikä se on, miten se saavutetaan. Mun nimi on tosiaan Tommi Valkonen, nyt mennään asiaan. Erään legendan mukaan joku on joskus saanut kesätöitä yrityspäivien messustään. Joo, en mäkään usko siihen. Mun kokemuksien mukaan mä oon aina laittanut vähän parempaa päälle, mä oon printannut ne CV:t, mä oon kattonut etukäteen, että tuolla standilla mä haluan käydä ja tuolla standilla mä haluan käydä ja tuolla standilla mä sanon tätä ja tätä, jotta mä varmasti teen oikeanlaisen vaikutuksen. Aina kuitenkin käy niin, että hei Tommi, ihan loistava, että sä oot osoittanut kiinnostusta meidän firmaa kohtaan. Ja sä ootkin aika pätevä hakija, että kyllä sä voisit laittaa meille nettiin hakemusta. Ja mä oon sille, että jes, sain luvan! Niin, mä tein niitä hakemuksia. Mä laskin tuossa vähän aikaa sitten, että mä oon tehnyt vähän yli 40 työhakemusta kesätöitä varten joka vuosi tähän mennessä. Eli yhteensä vähän yli 120. Ja tiedän monia muitakin, jotka on tehnyt enemmänkin. En yritä prassailla. Mut katsotaas, mitä mä niillä hakemuksilla sain. Tuossa on mun LinkedInistä mun opintojen aikaiset kesätyöt. Niillä 120 hakemuksella mä sain ton muuttomies. Mainita, että niistä 120 hakemuksesta yksi päätyi edes semmoiseen työhaastatteluun, joka olisi ollut mun oman alan töitä. Se oli keväällä 2014. Tämä on aika selvää, että mulla oli isoja ongelmia erottautumisen kanssa, varsinkin noiden hakemuksissa. Kunnes sitten nyt syksyllä mä hain yhteen maailman suurimmista konsulttitaloista ja pääsin sinne työharjoitteluun. No, niin kuin näkyy, tässä alkaa kasvaa semmoinen maaginen kasvutarina, että neljännen vuoden opiskelija pääsee oman alan työharjoitteluun. Ja se sai 100 henkilöä kuuntelemaan, miten hienoa se on. Joo, mun tarina menee kyllä ihan täsmälleen siinä stereotypiaan, mutta pelkästään paperilla. Koska sen kevään haastattelun ja nyt tämän syksyn haastattelun välillä on ihan valtava sisäinen ero. Paperilla mä olin tosi samanlainen hakija olemissa. Keväällä 2014 mä olin jo puheenjohtaja Indeksissä, joten mulla oli tasan saman verran luottamustoimia CV:ssä. Mulla oli myöskin tasan saman verran relevanttia työkokemusta, niin kuin näkyy. Eli ei yhtään. Ja mainittako, että puheenjohtajuus ei nosta keskiarvoa. Mutta mitä tapahtuu, oli semmoinen aivan valtava sisäinen tajuaminen. Ja siitä mä haluan tässä ekassa osiossa kertoa. Mä hain Indeksin puheenjohtajaksi 2014 lähinnä siksi, että mulla oli takana ihan loistava hallitusvuosi Indeksin KV-vastaava. Tapasin ihan loistavia ihmisiä, koin semmoisia asioita, joita en olisi muuten saanut. Joten mä päätin, että kyllä minussa on vielä vähän annettavaa tälle yhteisölle. Ja mä päätin hakea ja mä pääsin. Ja mitä enemmän mä annoin sille kilalle puheenjohtajana, niin tuntui, että sitä enemmän mä sain. Eli lisää loistavia ihmisiä ja lisää loistavia kokemuksia. Mutta puheenjohtajan vuosi oli ennen kaikkea sellainen kasvun vuosi. Mä opin ihan loistavia asioita sieltä. Mä opin muun muassa sen, että johtamisessa deadlineit on ihan loistava tapa varmistaa, ettei mikään tapahdu ajoissa. Sen sijaan kannattaa sanoa, että milloin sulla on seuraava oikea hetki istua alas ja fyysisesti hoitaa tämä. Silloin kun henkilö on itse näyttänyt kalenterista sen aikaslotin, jos hän aikoo sen tehdä, silloin voi alkaa luottaa siihen, että se asia tapahtuu ja ajoissa. Mä opin, että auktoriteetteja on monenlaisia. Ja että ainoa tapa ansaita se kunnioitukseen ja luottamukseen perustuva auktoriteetti on antaa just niitä asioita omalle tiimille.
Mä opin, että on tyhmää jättää oma akku lataamatta. Vähän niin kuin oman kännykän lataamatta jättäminen tyhmää. Joskus ihan pelkkä tyhjä aika on yhtä arvokasta kuin työskentelevä aika. Mä opin, että mä oon opittu piirtämään organisaatiokaaviot väärinpäin. Niin kuin firmat on töissä asiakkaillaan, niin oikeasti johtajat on töissä alaisillaan. Mä opin määrittelemään johtajuuden siten, että se on yhtä kuin inspiroida oman tiimin jäseniä ja tehdä heidän työnsä heille mahdollisimman helpoksi. Mä opin, että paras asia, mitä yksikään johtaja voi koskaan antaa alaiselle, on oikeasti välittää hänestä. Tällaisia asioita mä tajusin. Mä tulen noudattamaan näitä asioita lopun elämään. Ja onkin tosi harmi, että mä en ollut sisäistänyt mitään tästä silloin kevään haastattelun mennessä. Se haastattelu, mä suhtaudun siihen ihan samalla tavalla kuin siihen mennessä. Eli mä kävin katsoa ne 10 tärkeintä kysymystä, joita työhaastattelija kysyy, ja miten vastataan siihen kysymykseen omista heikkouksista, ja 18 parasta tapaa säilyttää hyvä ryhti työhaastattelussa. Se työhaastattelu perustui mun osalta lähinnä siihen, että mä kuuntelin haastattelijan kysymyksiä, joihin mä annoin opeteltuja vastauksia ja yritin pitää sen ryhmän. Se haastattelun tunnelma oli kuiva ja jäykkä, enkä mä saanut sitä paikkaa ja ihan oikein. Sinä kesänä mä aloin oikeasti miettimään asioita, että ei tää voi mennä näin. Mä oon juuttunut tietynlaiseen ajattelutapaan, joka ei vaan toimi. Silloin mä katsoin haastattelijan näkökulmasta, että haluaisinko mä töihin semmoista ihmistä, joka on opetellut jostain artikkelista vastaukset ja yrittää harjoitellusti näyttää innostuneelta. No en. Haluaisinko mä semmoisen kaverin, joka on aidosti innostunut asioista ja se aidosti tekee asioita hyvin? No haluaisin. Ja mä oikeastaan päätin sillä hetkellä, että mulla on asioita, joita mä oon oppinut, jotka on arvokkaita. Esimerkiksi ne, mitä mä äsken näytin. Ja mä päätin, että mulla on vahvuuksia. Ne on asioita, joista mä oon innostunut. Ne on johtajuus, ne on asioiden ja ihmisten kehittäminen. Se on myös esiintymistaito. Mä päätin, että niistä tulee mun vahvuuksia, niistä mulle hyötyä joskus. Tajuminen tuntuu loppuunsa vähän tällä. Sitten kun mä hain sinne konsultitaloon, mä ammensin oikeastaan kaiken valmistautumisen siitä innostuksesta. Mä päätin, että mä en enää mieti sen haastattelijalta, että mitähän se odottaa minulta, josta mä pääsen heille töihin. Vaan että mulla on heille annettavaa. Ja mä en enää valmistautunut siten, että opettelen vastauksia, vaan mä oikeastaan opettelin ne opitut vastaukset pois. Jotta mä voisin olla aito. Mä voisin oikeasti puhua niistä asioista, missä mä oon hyvä. Ja ensimmäistä kertaa ikinä mulla oli työhaastattelussa hauskaa. Ne oli helposti rankimmat haastattelut, missä mä oon ikinä ollut. Mutta mä nautin silti joka hetkessä. Ja sitten mä sain sen pois. Ja nyt mun on todella helppo huudella jälkikäteen. Mutta se tärkein asia, mitä mä sain viime vuodelta, ei ole se paikka. Vaan toi tajuaminen. Jos mä en olisi saanut sitä paikkaa, niin mä pitäisin silti tämän puheen. Käyttäisin jotain muuta esimerkkiä tässä äsken. Mä yritän kiteyttää sen tajuamisen näin. Innostu ja saavu. Toista ei voi olla ilman toista. Koska ilman innostumista on vain kokemuksia. Se sama työkokemuslista kuin kaikilla muilla. Aitoa innostusta ei voi feikata. Haastattelijalle ei voi esittää tekemänsä asioita täysillä. Firmat tarvitsee sellaisia ihmisiä, jotka tekee asioita täysillä. Sitä ei voi feikata. Ilman saavutuksia on pelkkä innostus. Ja se on tosi kiva juttu, mutta kaikki ymmärtää, että ei riitä, jos sanoo, että olen niin kiinnostunut tästä aiheesta, että luen joskus alan lehtiä. Kuinka moni on joskus käyttänyt tuota hakemuksessa? Innostu ja saa. Nyt päästään vähän kiinnostavampaan osuuteen, koska teillä on ihan loistavia esimerkkejä, mua parempia,
siinä, että miten innostutaan ja miten saavutetaan asioita. Mä haluan nyt jakaa muutama heistä. Ensimmäinen on Mikael Ahan. Istuu tossa. Pieni suolaus. Mikael päätti pari vuotta sitten, että hän ei enää koskaan tee töitä tehtaassa tai tehtaan toimistossa tai ajat trukkia. Vaan Mikael päätti, että hän haluaa sellaisen työn, jossa saa käyttää omia aivojaan ja ratkaista oikean maailman ongelmia. Mikael löysi kaverinsa tavaroista tämmöisen kirjan. Ja niin, miten tutalainen voi olla, kyllä. Mikael kanniskeli tuota kirjaa mukanaan ihan minne vaan se meni. Aina kun oli tyhjää aikaa, niin hän luki sitä läpi. Luki se lopulta kannesta kanteen ja tuli oikeasti hyväksi Excelissä. Että se tietää, mitä ne makrot ja pivottaulut tarkoittaa ja niin edelleen. Ja Mikael pisti pystyyn oman firman. Vinkki Solutions. Tuon firman idea voi kiteyttää oikeastaan siten, että se myy aikaa. Mikael ottaa firmoilta jonkun Excel-tehtävän, joka vie heitä hirveästi aikaa ja vaivaa. Mikael tekee joku pienen loitsun ja yhtäkkiä se tehtävä hoitaa itse itsensä. Sitten Excel palautetaan ja firma on säästynyt aikaa sitä katsotaan. Lisäksi Mikael päätyi ollessaan vaihdossa Hongkongissa maahan tuomaan selfie-stickejä Kiinasta Suomeen. Hän muun muassa kävi itse siellä kiinalaisella tehtaalla neuvottelemassa toimituksen. Mikaelin ei tarvinnut olla paras yhtään missään. Ei tarvinnut pätevyyksiä eikä tutkintoja. Mä oon tässä menon kaveri, jonka edellinen palkkatyökokemus on laadun tarkkailija liukuhihnalla, joka onkin nyt yrittäjä ja maahantuoja, jonka markkinointisaavutuksiin kuuluu Peter Nymanin Duckface. Noi firmat ei välttämättä ole mitään Appleja vielä, mutta ei niiden tarvikaan ollut. Toi on miten maailma näkee Mikaelin nyt. Muun muassa. Toinen esimerkki. Noin vuosi sitten toisen vuoden opiskelijat Juuso Koivula ja Samuli Kinnunen päättivät, että he työllistää itse itsensä seuraavana kesänä. Ja he pisti pystyyn ulkomaalausfirman Tampereelle. Ulkomaalausfirman. He perusti osuuskunnan, hankki vähän tarvikkeita, hoiti vähän markkinointia ja maalasi sen kesän. Se on semmoinen temppu, joka onnistuu vaikka lukiolaiselta. Mutta nyt sen sijaan, että siellä CV:ssä lukisi maalarin apupoika, niin siellä on yrittäjä, siellä on TTY Tallin esitelmöjä, siellä on Teollisuustalouden laitoksen yrittäjyyskurssin assistentti. Ei ole mikään Kiinan temppu, Mikaelilla oli. Mutta hei, maailma näkee pojat noin. Se ei vaatinut mitään ihmeitä. Ja isojen saavutusten tekeminen ei vaadi edes firman perustamista. Seuraava esimerkki on Pia Paju. Opiskelee meillä viidettä vuotta. Niin kuin näkyy, niin Pian intohimo ja harrastus on fitness. Pia on niin kova tyttö tässä lajissa, että hän kävi voittamassa viime vuonna Arnold Classic Europe-kisan. Voittamassa. Se on sen verran kova suoritus, että hänellä on nyt mahdollisuus siirtyä ammattilaiseksi tässä lajissa. Ja mitä Pia tekee tällä hetkellä? Hän päätyi tekemään diplomityötä tämän harrastuksen kautta FASTilla, joka siis tekee niitä lisäravinteita. Pia omien sanojen mukaan se on hyvin lähellä hänen unelmaa. Siksi, että Pia panosti täysille oman harrastuksen. Miettikää, miten hyvin hän erottuu. Viimeisenä Tommi Valkonen päätti viime syksynä, että hän hankki itselleen vähän kovempaa esiintymiskokemusta ja päätti pitää tämän tilaisuuden. Vaati yhden Facebook-eventin. Joten, miten erottautua positiivisesti? Olla varma, että erot saapuu. Tehkää sitä, mistä innostutte. Tehkää sitä täysillä, koska niitä ihmisiä firmat tarvitsevat. Jos te ette ole tarpeeksi hyviä siinä vielä,
niin päättäkää harjoitella, tulla hyväksi. Jos teillä ei ole omasta mielestäni kokemuksia ja saavutuksia tarpeeksi, niin nyt on aika päättää hankkia niitä. Ja jos tuntuu, että ei ole mahdollisuuksia hankkia niitä kokemuksia, niin mikä on sen parempi tapa erottautua kuin luoda ne mahdollisuudet? Mä käytin oman tilaisuuteni nyt, kun mulla on vielä aikaa tällä TT:llä, koska työelämässä tulee olemaan pidun paljon vaikeampaa saada näin iso kasa ihmisiä kuuntelemaan, kun mä kerron siitä, mikä innostaa mua. Mä haluan, että te käytätte omat tilaisuutta. Seuraavaksi mennään ihan lyhyelle tauolle, jonka aikana mä toivon, että te miettisitte jokainen yhden asian, joka innostaa teitä, jonka olette joskus halunnut saavuttaa. Ja teette ittenne kanssa sopimuksen, että seuraavan viikon aikana otatte yhden ison tai pienen, mutta merkityksellisen askeleen kohti sitä saavutusta. Sitä ei tarvitse kertoa muille, kunhan teette sopimuksen itsenne kanssa. Päättäkää, että teette jotain, mikä erottaa teille. Jes, pari minuuttia tauko. Jees! Nyt kun mä oon saanut teidät toivottavasti innostumaan jostain omasta asiastanne, niin nyt tässä toisessa osiossa mä koitan mennä vähän enemmän konkretiaan. Tuoda esiin jotain asioita, joita me kaikki voidaan kehittää itsessämme ihan samaa, oletko me siitä innostuttu vai ei. Mun mielestä se on aina todella hyvä, kehittyvä, erottava homma, jos mennään. Yleensä ehkä kiinnostaa näistä seuraavista asioista. Ja siltikin mun tarkoitus on saada teidät innostumaan niistä asioista ennen kuin nyt oppimaan mitään. Mä en tarjoa mitään tiukkaa tietoa tässä, mutta laitan paljon artikkeleita ja materiaalia, joka on auttanut mua esille sitten, kun tämä video toivottavasti saadaan säädöllisessä muodossa julkaistua. Ja aloitetaan tämmöisellä kuvalla. Ei tällä kuvalla. Tällä kuvalla. Toi on eräästä kyselytutkimuksesta tuotantotalouden alumneille 2012. Tuossa noin 150 tuotantotalouden alumnilta on kysytty, että mitkä taidot ja ominaisuudet he näkevät tärkeinä heidän omat työtehtävänsä huomioon ottaen. Ja nyt kun sitä katsoo, niin eikö teidänkin mielestä aika jännää, mikä ero on sen välillä, että mikä siellä on tärkeintä ja mitä me tullaan opiskelemaan tänne. Mä en nyt siis yritä sanoa, että projektin hallinta tai tekninen yleistietous ei ole tärkeintä, koska sitähän se sanoo, siinä on ne tärkeät asiat. Mutta silti jotkut asiat on tärkeämpiä kuin toiset. Tuolla vihreässä boksissa asuu ihan erilainen ihminen kuin punaisessa. Siellä on pehmeitä taitoja, alla on kovia taitoja. No, humanisti ja teekkari. Olette sitten kuullut siitä hyvästä tyypistä, jota kaikki firmat aina haluaa palkata. No, mä löysin sen. Se on tuossa. No ja semmoisia taitoja, joita kovin harva ymmärtää, että ne on edes harjoiteltavia taitoja. Mun mielestä on ihan loistava niin sanottu kilpailuetu muihin nähden, jos tajuaa, jos on tietoinen omasta hyvästä tyypistä ja pystyy kehittämään sitä. Ja tämän teeman alta mä haluan keskittyä kolmeen osioon, jotka mun mielestä on tärkeimpiä, joita kannattaa alkaa harjoitella, jos jostain pitää alkaa. Ne on viestintätaidot, ajankäyttö tai tehokkuus ja oppiminen. Mun mielestä viestintätaitoja aliarvioidaan ihan sairaan paljon.
Me kaikki tiedetään, että Suomella on hyviä ideoita, mutta ei myyntitaitoa, ei viestintätaitoa. Ollaan kaikki silleen vähän, että ja jonkun varmaan pitäisi tehdä jotain. Ja tuudittaudutaan siihen, että sisältö on tärkein. Ja niinhän se on, mutta se ei anna oikeutta, että miten paljon viestinnällä on sanottavaa siihen, että miten se sisältö tulee ulos, miten se otetaan vastaan. Ja mä esitän tolle väitteelle todisteen seuraavaksi. Kuvitelkaa, että mä olisin aloittanut tämän koko setin näin. Moi, mä oon Tomi Valkonen. Erään legendan mukaan joku on joskus saanut töitä yrityspäivien messusta silleen. Niinpä, en minäkään usko siihen. Mulla on vaan mielessä kaikki ne kerrat, kun laitoin parempaa päälle, printtasin CV:t, katsoin etukäteen, millä standilla haluan käydä. Ja mitä missäkin pitää sanoa. Ja lopputulos oli aina se, että hei Tommi, loistavaa kun osoitit kiinnostusta meidän firmaa kohtaan. Sä olet kyllä aika pätevä hakija, joten kyllä sä voisit laittaa meille nettiin hakemusta. Tuolla slaidilla on itse asiassa ihan täsmälleen semmoisia asioita, joita mä haluan aiheuttaa teissä nyt. Toi on sitä oikeaa asiaa, jota mä yritän saada aikaan tässä. Tuosta mun lukemasta pätkästä mä en oikeastaan vaihtanut mitään. Mä vaihdoin mun tapaa viestiä. Ja mitä mä yritän sillä nyt näyttää, on se, että on jatkumo huonon ja vähän paremman viestinnän välillä. Ja se vaikuttaa siihen, miten se sisältö tulee ulos. Eli me kaikki tiedetään, mitä me osataan, mitä me tiedetään ja miten hyvin me tehdään se. Mutta meidän viestintätaidot on se, joka asettaa ylärajan sille, miten joku muu voi nähdä meitä. Miettikää esimerkiksi sitä haastattelijaa. Sekin on ihminen. Ja se käy läpi toinen toisensa jälkeen standardimuotoisia hakemuksia, joissa on noita samoja pätevyyksiä, samoja työnimikkeitä. Mitä hän koittaa niistä selittää? Hän yrittää selvittää sieltä jotain, mikä saa hänet sanomaan, että wow, tässä on jotain järkeä. Tämän takia tämä äijä tekee, tai tämä tyyppi tekee nämä asiat täysillä. Tämän takia tällä tyypillä on jotain väliä meidän firmalle. Yrittää löytää ne hyvät tarinat sieltä, kiinnostavat tarinat. Joten eikö meidänkin kannattaisi edes vähän keskittyä siihen, miten me viestitään se meidän oma tarina. Miten me saadaan vaikutusaikaan siinä haastattelijassa. En kerro tästä tän enempää, vaan laitan niitä artikkeleita sitten jakoon myöhemmin, josta voi mennä vielä syvemmälle tähän aiheeseen. Mennään seuraavaksi ajankäyttötehokkuuteen. Mitä teille tulee ensimmäisenä mieleen, kun sanotaan ajankäyttötehokkuus? Mulle tulee liian ekana mieleen, että tehokkaasti aikansa käyttävät ihmiset persettään puristamalla saa itsestään enemmän tehoja irti, että se pystyy keskittymään johonkin yhteen tehtävään, eikä sen sijaan Facebookin tai joku kaverin keskustelun sen vieressä. Ja niin mäkin ajattelin ihan aidosti vielä vähän aikaa. Puheenjohtajuus oli tosi kiireistä aikaa ja mä ajattelin, että ehkä jos mä hankin kännykkään niin appiin, joka kerää mun tehtävät ja päivittää ne automaattisesti ja siirtää mun läppärille, joka antaa sitten niin yksittäisen tärkeimmän tehtävän kerrallaan ja sit musta tulee tehokas. No ei. Se keino, mikä oli kaikkein tehokkain, oli lopulta kaikkein yksinkertaisin ja siksi se oli just se oikein. Mä demonstroin sen vähän niin kuin näin. Tuossa on lista paikoista, joissa mulla oli tapana ja on tapana tehdä erilaisia hommia. Ja eritoten nyt niitä, jotka vaatii keskittymistä. Kirjastossa ja ATK-luokassa se oli kaikkein tehokkainta. Ja kiltahuoneella ei niinkään tehokas. No sit jossain vaiheessa mä päätin tai tajusin selvittää, että mikä se järjestys on, että missä mä oikeasti käytän aikani eniten. No se lista näytti luonnollisesti täällä. Sitten mä tajusin, että sen sijaan, että mä puristaisin perseellä, niin mä voisin käyttää sen energian siihen, että mä saan itseni kirjastoon silloin, kun mulla on keskittymistä vaativia tehtäviä. Ja että silloin, kun mä oon kotona, niin silloin mun on ihan turha yrittää käyttää energiaa
niitä erilaisia häiriötekijöitä vastaan. Jos mä oon kotona, silloin mä rentoudun. Jos mä oon kirjastolla, silloin mä teen niitä juttuja, mitä tehdään kirjastossa. Se on hyvin, hyvin yksinkertainen asia. Mutta sitten kun sen tajuu, että oikeasti mun tehokkuus on kiinni noin pienestä asiasta, se vapauttaa aika paljon aivokapasiteettia myöhemmin. Erilaisia kikkoja näihinkin löytyy miljoonia. Menkää selvittämään niitä myöhemmin. Viimeisenä oppiminen. Me käytetään elämästämme 9-20 vuotta erilaisissa oppilaitoksissa ja yritetään oppia erilaisia asioita. Mutta jälleen kerran kysyn, miten paljon me käytetään aikaa siihen, että miten hyvin me itse asiassa opitaan. Tiedet tietää tästä asiasta aika paljon. Mä väitän, että käytännössä kaikki, mitä te teette oppimisen eteen, voidaan tehdä järkevämminkin. Ja esimerkkinä yhdestä tavasta oppia paremmin, mä käytän korttipakkaa. Koska mun mielestä pelikortit on vähän niin kuin nämä meidän opiskelut täällä. Silloin kun niitä saa käyttää jossain oikeassa tilanteessa, semmoisessa, mihin ne on tarkoitettu, niin silloinhan se on ihan kiva, eikö vaan? Mutta nyt kun vielä niitä pitää jostain syystä opetella yksittäisinä asioina ja listoina, niin se ei olekaan yhtä kiva. Tiedättekö, miten ne huikeat kaverit, jotka muistaa 5 sekoitettua korttipakkaa sen järjestyksen parin minuutin opettelulla? Tiedättekö, miten ne opettelee ne? Ne käyttää hyödykseen sitä faktaa. Tämä on yksi niistä muistikikoista, joita on miljoonia erilaisia. Että jos muistaminen tai jos oppiminen on hauskaa, niin silloin se on tehokas. Mä käytän tässä nyt esimerkkinä yhden kaverin nimeltä Ed Cook, joka oli semmoinen kortti tai muistimestari. Hänen järjestelmänsä opetella sekoitettuja pakkoja. Hänen järjestelmässään jokaiselle kortille asetetaan yksi julkis. Ja se, miten ne asetetaan jokaiselle kortille, siihen liittyy jonkunlainen järjestelmä. Hänen järjestelmässään kaikki ruudut on rikkaita henkilöitä, koska se on helppo muistaa sanasta diamonds, ja se on englanniksi. Kaikki S hänen järjestelmässään on urheilijoita, koska esimerkiksi tennis-S ja niin edelleen, se on helppo muistaa siitä. Joten mikä julkis ruutu S:stä tulee hänen järjestelmässään? Esimerkiksi Michael Jordan. Ja niin edelleen, kaikille korteille on oma julkisensa. Ja miten se järjestys sitten muistetaan? Tätä käyttää käytännössä kaikki, jotka on yleensäkin hyviä näissä muistitempuissa. He asettaa nuo kortit ja niiden edustamat kuvat jollekin reitille, joka on heille tuttu ja jonka he muistaa todella hyvin. Sillä tavalla, että kun ne menee sen reitin läpi, niin siellä järjestyksessä jossain aina pompahtaa esiin se kortin edustama kuva. Eli esimerkiksi mun tapauksessa mä voisin lähteä kotoa Messukylästä bussilla 13 kotiin Hervantaa, ja bussikuskina olisi toi Michael Jordan. Siellä istuisi Sylikkäin, Paavi ja Tarja Halonen. Ja seuraavalla pysäkillä olisi vastassa Markku Kivikoski. Ja kun mä pääsisin perille, niin siellä olisi Lady Gaga. Yllättäen mä veikkaan, että kaikki muistatte nyt, että mitkä jukikset mä sanoin missä järjestyksessä. Mutta jos mä olisin käyttänyt jotain ihan random kortteja, niin ette välttämättä ole. Se, että muistaminen on hauskaa, jo itsessään auttaa oppimaan. Vähän niin kuin kaikessa näihin liittyvissä asioissa, niin riittää, että on tietoinen siitä omasta hyvästä tyypistään. Tietoinen niistä asioista, mitä kukaan muu ei oikein tajua, että onko näitä taitoja vai ei. Voiko näitä edes harjoitella? Mä toivon, että te kaikki tämän jälkeen pystytte tunnistamaan sen oman hyvän tyyppinen, mitä se osaa tällä hetkellä ja mitä sen kannattaisi ehkä osata paremmin. Olkaa ne ensimmäiset, jotka tajuaa tämän ja erottuu niistä työhaastatteluissa sitten tällä. No, vielä tähän loppuun. Mä haluan kertoa yhdestä jutusta. Ja siihen liittyen mä kerron yhden ison tarinan ja yhden pienen tarinan. Vuonna 1996
tämmöinen organisaatio kuin XPRIZE julkisti 10 miljoonan dollarin palkkion tuolla St. Louisissa, tuon kuuluisan Gateway Archin lähellä, ihan valtavissa menoissa, että ensimmäinen yksityinen tiimi, joka saa 3 henkilöä 100 kilometrin korkeuteen tai korkeammalle, heidät turvallisesti alas ja takaisin sinne avaruuteen viimeistään 2 viikon sisällä, niin he saa tuon 10 miljoonaa dollaria. Siihen meni 8 vuotta ennen kuin ensimmäinen tiimi teki tuon. Näkyy tuolla kuvassa. 2004 siihen tavoitteeseen päästiin. Mikä tässä on siistiä, on se, että vuoteen 2004 mennessä ne kaikki tiimit yhteensä oli itse asiassa käyttänyt yli 100 miljoonaa dollaria tuon asian tutkimiseen ja kehittämiseen. Että se tavoite toteutuisi joskus. Ja tämä oli itse asiassa tuon organisaation tavoite, että siitä ideasta tulisi joskus totta. Ja mun mielestä aika nerokasta, että 10 miljoonan dollarin palkkiolla saatiinkin yli 10-kertainen panos sen asiaan. Mikä on vielä siistimpää, on se, että silloin 96 tuolla St. Louisissa, kun yli 20 astronauttia oli paikalla ja NASAn pääjohtaja Charles Lindbergin perheenjäseniä oli paikalla julkistamassa tuota palkintoa, niin sillä hetkellä tuolla organisaatiolla ei ollut mitään ajua, että mistä ne rahat tulee. Niillä ei ollut sitä rahaa, niillä ei ollut rahoittajaa. Oli käyttänyt oikeastaan viimeiset rahansa siihen, että saa julkistettua tuota isosta. Mutta se ei silti pysäyttänyt tuon organisaation johtajaa julkistamasta sitä asiaa. Joten itse asiassa päätös julkistaa tuo palkinto johti lopulta siihen, että joku sai sen palkinnon ja mikä tärkeintä siihen tavoitteeseen pääsi. Nyt vähän se pienempi esimerkki, että vähän samalla tavalla en mäkään uskonut olevani ollenkaan tarpeeksi hyvä pitämään tämmöistä puhetta silloin, kun mä päätin pitää sen puheen. Vaan se, että mä päätin pitää tämän puheen, teki musta tarpeeksi hyvän pitämään tämmöistä puheen. Jos mä olisin valmistellut ennen kuin edes miettisin, että onkohan mä tarpeeksi hyvä pitämään tämmöistä, mä en todellakaan olisi pitämässä sitä. Paljon tärkeämpää tehdä se päätös. Mä toivotan, että te kaikki saatte tästä nyt jonkunlaisen pienen kipinän. Ja ette ole niitä tyyppejä, jotka valmistelee ja sitten miettii, että olisikohan nämä nyt tarpeeksi hyvää. Koska ne tyypit lopettaa valmistelun keski-ikäisenä ja ostaa moottoripyörä. Kiinallisen sananlaskun mukaan paras aika istuttaa puu oli 20 vuotta sitten. Toisiksi paras aika on tänään. Milloin te meinaatte istuttaa oman puun? Kiitos. Jes, tämä oli tämmöinen pläjäys. Kiitos kaikille, kun olitte paikalla kuuntelemassa. Jos on mitään kysymyksiä tai mitään, mitä haluatte selvittää, kommentoida tämän jälkeen, niin jääkää tänne, kertokaa mulle missä vaan. Mä laitan tosiaan niitä artikkeleita muuta, jos te kiinnostutte näistä asioista, näkyville jonnekin, kerron myöhemmin.